Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Ajatuksena oli ensin tälle päivälle lähteä tonne Pallakselle Pahakurun kierrosta kiertämään, mutta lupasin sinne ihan vaan vesisadetta. Ja kun nyt sitten tänne Ylläkselle niin luvattiin pelkkiä kuuroja ja aurinkopikin pilkistää, niin sitten valinnaksi osui Ylläs. Tälle reissulle lähtee mukaan Raimo, minun serkkuni, joka on täällä nyt tullut tänne pyöräilylomalle ruskan ajaksi. Niin tehdään tommonen kierros, että mennään lähdetään tuosta Äkäishotellin kulmilta ja siitä sitten mennään Tahkokuruun ja Tahkokurusta Hangaskuruun ja Hangaskurusta Kotamajalle, Kotamajalta Kukaksen yli ja sieltä takaisin sitten kylälle. Tänään onkin sitten ihan merkittävästi paljon viileämpi keli kuin viime kerralla. Viimeksihän oli semmonen, että tuli kuuma pitkissä housussa ja paidassa. Ei tarvinnut takkia. Nyt on silleen, että mulla on muuten sama varustus, mutta tommonen ohkainen tuulenpitävä takki päällä. Ja tässähän tulee jo nyt kylmä, mutta mulla on tuolla varatakki sitten vielä oottamassa sille varalle, että jos käypi niin, että ei tarkene. Nyt mennään 13. päivää syyskuuta, eli ruska alkaa olla niinku puissa parhaimmillaan. Jostain syystä maaruska ei ole vielä lähtenyt sillä lailla niinku viime vuoden malliin, että se ei ole vielä niinku reagoinut yhtä voimakkaasti. Saa nähdä, saadaanko tälle vuodelle semmoista yhtä voimakasta maaruskaa kuin mitä oli viime syksynä, joka oli kyllä todella kirkas. Nyt kun on tämmönen ruskan niin kuin high season viikko, niin väkeähän täällä on kuin pipoo, että ei kovin vauhdilla taideta ajella. Tää ainakin alamäessä kattoo, että näkee riittävän kauaksi, että ei tule kävelijöiden kanssa konflikteja. Hyvää päivää. Oi. Mikä tuolla on kalaa? Noin. Lähti jossakin. Älä mennä lähti käymään jossakin. Lähdekö matkaa? No just tullut aikahan jossakin. Ja kyllähän sitä voi aina toisen lenkin ajella. Pyörän lainassa, niin sitähän pitää avaputella ihan oma. No niin sitten. Joo. Ihan oma. Sitten tässä ei ole muuta taho kuin tää ruismoottori avulla. Niin, no se kato, se on ihan terve. Koko sukuhan täällä. Rami jo eilen, jos me nähtiin. Joo. Toissapäivänä. Joo, eikä teillä kun on tuommoiset, niin se kunto hyvin kasvaa, jos lähtee sitten meidän matkaan. Niin. Ei ole kuin 2 tunturiylitystä. No joo. Meilläkin on yksi ylitys. Kukaan se yli ajettiin. Joo, sieltä mekin menettiin mennä, mutta mennään ensin käymään Tahkokurussa ja Niin. sitten Hangaskuruun ja sitten sieltä Kotamaja ja sitten tuo. Joo. Kyllä. No mutta mennään lähemmä, niin Lähettä. Hyvä. Pysyy tuohon reikin. joo. Kyllä tässä on nyt niin, varma otas. opas mukana. Niin. Joo, ei tää nyt eksymään lähetä. Ei lähetä, joo. Juu, lähdetään otoppa tuonne päin. Joo. Ja sitten mennään tästä tuonne oikealle. Tänne minne ei saa pyörällä mennä, pelkästään hiihtää. Joo. Nämä on kanssa mutta aika näppärät pussukat. Mulla on tuolla sadekamppeet ja sitten on pyöränkorjausvehtiöt. Joo, mulla on tässä laukussa myös tuo. Niin tuommoisenkin laukkuja sais, mitkä käpi tuohon. Joo, se on Hop. Se on semmonen
kiristetään kiinni siihen tuo teline. Joo. Ei tarvitse laittaa ruuveilla, vaan se on niinku... Se puristaa tuonne näin. Nykyisin tää on niin juhlaa, kun on nää sorastettu melkein kaikki paikat. Niin on, ainakin nämä lähireitit kaikki. Joo. Sitten kun lähtee tonne vähän pidemmälle, niin sieltä löytyy sitten tää Sieltä luonnonreitti. löytyy kyllä kaikenlaista. Joo. Tuossa kun on tuo hillapolku, niin onko siinä hilloja aina kesällä sitten? Onko se saanut nimensä jostakin? Mä en tiedä. Joo. Veikkaan, että ei. Mutta sehän on aina vähän niinku... Niitä tuntuu olevan, aina välillä on ja välillä ei. Ja No niinhän se on tietysti. sitten ne paikat missä on, niin sinnehän ei kyllä ole vedetty mitään polkua. Ne on aika märän näköinen vaan tuo suo, että se on niinku... Joo. Jos sinne hyppää pitkospuilta pois, niin saattaa upota. Kyllä. Joo, nyt on tullut vettä ihan älyttömän paljon. Huomaa, että nämä polutkin on aika paljon märeimmät kuin mitä ne on ollut. Joo. Tässä ei ole kesällä ollut minkäännäköisiä lätäköitä. Niin... No ei varmaan. Sitä kun mulla on jostain kokemusta, niin kun tuolla tosiaan tuolla välillä niin on niin paljon vettä, että ei sitä uskaltanut meikäläinen ajoa. Joo. Mulla on monesti ollut majoitus tässä vasemmalla. Tässä on näitä ylikaltioita. Tässä on ikävä nousu. Tullaan aina hiihtopäivän päätteeksi, kun joutuu tämän nousemaan. Niin, on muuten uuvuttava nousu tämä. Joo, se on aina se on sama kuin me kun asumme siellä kanssa siellä mäellä tai mäen rinteessä. Niin. Se on aina kun tulee fillarillakin, kun ihan jonkun kerran käynyt niin, että onnistunut käyttämään nakuun loppuun, niin kyllä se siinä lopussa tuntuu, kun ei sitten on väsynyt ja sitten ei ole sähköapuja. Kyllä, niin se on. Se on ihan erilaista. Aamulla mieluummin meni aina sen ylämään ja sitten voihan se niin päin tehdä että on joskus kellokkaalta laskenut tänne sitten, mutta sieltä on pitkä sitten nousu sinnekin. Kyllä. Jaha, sieltä tulee maastopyöräilijä vastaan. Meppä vaikka eilen. Terve! Kävitkö laskemassa ylläkseltä alas? Se heti huomasi, että ollaan niinku kollegoita. No niin, kyllä. On täällä väkeä. Mitä? On väkeä. On, yllättävän paljon. Se on tähän aikaan päivästä. Niin... Se on, joo, nyt on jumo kumpaankin suuntaan menijää. Niin... Lähdetään sitten tästä vasemmalle. Joo. Joo, nyt tulee koko retken haasteellisin pätkä. Tuossa on pitkospuut. Niin, kyllä, totta. Siinähän ei muuten ole haastetta, mutta jos on noita... Pystyy vaan puillani. Niin, ja jos on kulkijoita. Että... Joo, se on totta. Joo. Mutta vauhtia pitää vähän olla, hitaasti ei voi mennä. Niin... Sitä huomaa, että vanhemmiten tasapaino menee huonommaksi, niin se on... Että joitakin kohtia kappeita niin pelottaa, että tästä on vähän horjahtaa. Niin... Joo. Ai siitäkö se johtuu? Minä olen ajatellut, että niin onko se vaan huono muisti? Niin. Että jos sitä on aina ollut yhtä huono tasapaino. Kaikenlaista tulee, kato. Joo. Tästä mennään vasemmalle. Nyt tullaan vasta jo tulta. Joo. On alkanut vähän temppuilemaan tuo takajarru. Tässä ei ole noita levennyksiä. Tuolla on joissakin pitkospuissa on ne levennykset. Joo, on tässäkin paikkapaikko. Joo. Onko siinä pari? Että pystyy niinku ajamaan vähän parkkia.
Joo. Ainakin siinä kun on tehty sitä uusia sieltä ojanlatvosta, kun Joo. mennään latvomeella. Joo, siellähän on hyvät. Joo. Ritileitä, mutta Joo, nehän on. Mitä? joo, siellä on. Joo. Siellä... Joo. No on siitä nyt yli puolikymmentä vuotta. Niin kuitenkin. Joo. Ei ne tuolla kuitenkin ole ilmassa tossa. Joo. Joo, sen takia ne tekee niitä metallipitkoksia, kun Niin. Ne on varmaan helppohoitoiset siihen näin. no kestävät aika paljon paremmin. Kyllä. Toivottavasti ei ole semmosia reikiä, että puttoo rengas tonne väliin. Ei tässä ole. Mutta tuolla sitten kun se kapenee tuolla mutkan jälkeen, siellä pitää sitten taluttaa tuota. Joo. Mutta Tuommoinen rengas ei kyllä mene mistään reiästä, mutta tämmönen vähän kappempi saattaa niin mennä. aivan totta. Se on kyllä totta, että pitää olla iso reikä mihinkä tämä menee. Jaha, siinä onkin aukko. Siinä oli reikä tossa. Kiitoksia. Kiitos. Täällä on ruuhka-aika tänään. Ei se ole nyt, ei tässä niin hopussa. Mä uuttaan tästä ihan. Nee. Jos. No, se on tähän alkanut menemään pehmeäksi tuo. Tässä on muuten selvä ero, että tämähän oli keväällä niin aivan priima. No niin, se sanoo, kato tuokin, että onkohan jotain huonoja puita ollut, kun on mennyt noin? Joo, mutta siis ei näitä ollut siis 2 kuukautta sitten näitä koloja. Ai jaa. Joo. Mikähän sen on tehnyt sitten? Joo. En Noin tiedä. nopeasti. Tuossa oli muutama aika pahakin reikä, mikä Oli. että uskaltaako ajaa yli, mutta Kyllä. Oli aika semmoset, että oli hilkulla, koska tuo on ollut ihan täysin niinku saanut aivan rauhassa ajella. joo, Ja siis mä oon mennyt tänä kesänäkin useamman kerran, että nuo oli kyllä nyt ihan uutta. kyllä. Mutta tietysti sit kun se alkaa lahoamaan, niin sittenhän se lahoaa. Niinpähän se on. Aha. Siihen kun olisi ajanut, niin Siitä olisi tullut semmonen tuohon mutalikkoon semmonen kunnon lento. kyllä. Joo, huomiselle se on näyttänyt ihan aurinkoista kyllä. Joo. Niin se näytti. Niin se oli kyllä tällekin päivälle vielä toissapäivänä. Niin. Katsotaan. No eihän toi nyt oo satanutkaan, mutta Ei. silleen on, että aamulla oli vähän semmonen usvasimpi. Joo. Tää on tähän näköjään satanut, kun on märät nämä pitkokset. Noin. Niin. Tässä on hyvä, kun voi aina vaihtaa välillä tätä jalkapeliksi. Ei tarvii käy yksitoikkoisesti. Niin, kyllä. Tuolleen sitä vois kävellä melkein missä vain, että luurit korvilla ja Niin. maata kattellen. Niin. Joo, se on minä huomannut, että monet kahtoo niinku varpaisissa päät, ne ei kato yhtään vastaan tulijoita. Niin, ja maisemia. Niin. En tiedä mikä siinä on, että Joo. tähän pitäisi maisemia katella. Joo. Kohtuu hyvin on autoja siihen nähden, että tässä on pysäköintikielto ja Ai on pysäköinti. hinausuhka. Aha, okei, no on sitten joo. On sitten joo. Joo. Tätä pätkää minä en ole vielä tainnut ajaa. Joo. Onko hiihtänyt? Oon minä joskus hiihtänyt, mutta tää ei oo minun suosikkeihin, ei kuulu tässä on. Tätä nousuu ihan riittävästi. Joo. Se pitää mennä vain toiseen suuntaan, pelkät laskut. Mut molempiin suuntaan on noussut. Joo, se on kyllä valitettavaa, että se on pelkästään tuolla Ylläksellä
Siellä löytyy semmoista, missä on pelkkää laskua, kun pääsee hissillä ylös. Niin. Tällä pätkällähän mulla se ketju katkesi silloin kerran. Niin. Oli vaihdoin, kato ylämäkeen, niin Joo. ei se muuta vaatinut. Se vaara on tietysti olemassa. Tässä aina muistaa etukäteen vaihtaa, että tääkin oli ennen semmonen luonnonpolku tämä ja silloinhan täällä oli sitten paikkapaikoin ihan hirvittävän leveitä Joo. kohtia, kun oltiin märkää väistetty. Ja nythän tää pysyy hyvin tässä niinku väkipolulla nykyisin. Kyllä on kiva tää takajoositus kyllä, kun Joo, kyllä jäyttäperäisellä ihan tuommoisella maastopyörällä olisi aika surketa. joo, tässä auttaa kun on isot renkat ja vähän No läskipyörä helpottaa tuo rengas niin paljon. Joo, kyllä. Joo, se kun vähän pikkasemmalle painetta laittaa vähän löysemmälle, niin Niin. se Sitten kun se ei sähkössä niin haittaa se, kun laitat vaikka painetta alemmaksi, niin niin, kyllä. sitä Sitä voimaa jaksaa riittää kuitenkin. kuitenkin. Joo. En kyllä muista milloin viimeksi olisi näin paljon tullut väkeä vastaan. Joo. No sinä et ole tässä nyt ruskoviikolla käynyt. No siis viime vuonna. Niin. Viime vuonna tietenkin, että sen jälkeen se on ollut aika paljon rauhallisempaa Niin. tämä. Että, Minähän en ole käynyt teillä syksyllä niin oikeastaan koskaan, niin joo. mulla on jo vertailupohjaa. Niin, aivan. Moi. Joo, se on vaan se tulee niinku se lähireiteiltä kävelijää niinku paljon enempi ja tulee jokin polkupyörääkin. Joo. Talvellahan sitten kulkee paljon polkupyöriä, No niin, totta. mutta kävelijöitä ei ole niin paljon. Mutta on tää jotenkin niinku talvella helpompaa se pyöräily, kun ne on niin paljon tasaisempia nuo urat. Että On, joo. sille jos ajattelee. Kyllä, joo, ja varsinkin semmoiseen aikaan, kun ne on sitten niinku jäätynyt koviksi. Niin kyllä. Ei ihan mettää asti tarvitse. Ai pyörää, joo joo. Ei. On täällä. Märän näköistä. Senkin on huomannut, että aika kovaa ajaa monet pyöräilijät tuolta selän takaa tullut. Kun me eilen vähän kävelin, niin huomasin, että se oli järkyttävä se vauhti. Joo, Eikä minkäänlaista merkkiä. Siitä kun otat yhden askeleen sivulle, niin mitä ei kerkeä kyllä tekemään. joo, kyllä. Mä yritän niin aina, jos se selkeästi huomaa, että huomaavat, niin aina kilautan kelloa vaikka kuinka syrjässä Niin menisivät. kyllä se kannattaa Kaikki ei se välttämättä kuule, mutta se on sitten. Ei. Ei sitä mitään haittakaan ole. Joo, mutta sitten siinä huomaa... Joku saattaa ottaa nokkissa säkähtää. Joo, sitten tietysti huomaa sen, että jos joku eivät yhtään reagoi, niin millään liikkeellä, niin sitten tietää, että pitää mennä vähän Joo, varovaisemmin ohi. totta. Siellähän on kanssa siellä Hettapallas välillä, niin kyllähän sielläkin sitä kävelijää on, mutta ei sitä näin paljon ole. Että Tuskinpa. On se vähän enemmän syrjässä kuitenkin. on, ja sitten se, että pitää mennä vähän niinku pidempää lenkkiä. Että No niin, totta. hetikin sekin, että jos on 20 kilometriä matkaa, niin kyllä se vähän vähentää. Kyllä se vähentää, se karsii jo huonokuntoisempia pois. Kyllä. Ja sitten se, että ei ole niin kuin majoitusta siinä vieressä niin paljon, että Niin, kuin täällä. joo, totta. Tästä pääsee niin läheltä näitä Kyllä. loma-asutuksia näille poluille, että siinä mielessä on ihan kaikkien saatavilla nämä polut. Kyllä. Jaha, sieltä tulee taas joku vastaaminen päin.
Näin täällä alkoi tarkenemaan sitten kuitenkin, kun aurinko alkoi paistamaan. Vai. No, Tai siellä tahkokuru kuvaavat, on ollut näköjään kamera tois päältä. Voi. No ei maha mitään. Käytiin tahkokurussa. no niin, kyllä. No ei se mitään, siellä ei ollut. Tuli vaan niin tolkuttomasti porukkaa. Niin. Ei viittinyt jäädä maisemia kuvailemaan. No ei oikein. Tää se on tässä täysjoustossa sitten, kun se jossakin rytkäyttää tosi alas, niin sit saattaa tuo polin painua yllättävän alas. Että, Niin aivan että saattaa se osua ottaa sitten. herkästi kiinni sitten, että Joo. ennen kuin siihen niinku saapi sen tuntumaan, että mikä se on. Joo. Kyllä on nyt tyytyväinen, että tuli tää täysjousto ostettua. Joo. Tää nyt ihan eri maailmasta kokonaan. Kyllä se niinku tolle maastopyörän renkailla niin on. Kyllä, ehdottomasti. Mukavampi kuitenkin ajaa tähän suuntaan. Noissa kurakoissa kun ylämäkeen mennä, niin Joo. se on se jää siihen sutimaan, niin siellä ei niin No mukava. niin se on. Tullaan sitten Kangaskuruun. Siitä oikein. Joo, tästä käydään sitten tonne vasemmalle. Joo. Joo, kato tää. Joo. Vaikka pohjaan laittaa, niin ei mene lukkoon saakka. Onko siellä ollut Ei kun tää oli niinku jäykempi vielä kuin tämä toinen, niin tää menee ihan näin. Joo. Kyllä sieltä on nyt karannut öljyt. Jotta sieltä on tapahtunut. Joo. No. Katsotaan. Tätä mä en olekaan ajanut Niin koskaan. koskaan. Joo. Tää oli niinku laitettu punaiseksi. Joo, siinä on tietysti tätä mäkkeä aika paljon, että onko sen takia vai mikä takia? Toivottavasti. Toivottavasti sen takia, eikä sen takia, että on märkä. Ei kyllä tämä kuivi heti täältä. Mulle kävi silleen, että vauhti pysähtyi, mutta onneksi sain jalan tuonne Joo. sivuun. Ei tämä pahalta näytä. No varmaan nämä nousut on siihen sen takia, että ja sitten on vähän Se saattaa juurakkoa. olla. Taisan tuolla tuo äskeinenkin polku punaiseksi merkitty. En mä kyllä Tämähän ihan... pitäisi olla tämmöstä kangasmaastoa kuitenkin tämä. Joo, kyllä. Talvellahan se ei mene täältä se polku, se menee tuota alempaa. Ai joo. Siellä on Niin siinä mikä on se sähköinen kartta. niin, Joo. että talvipolku on niinku menee tuolla suota pitkin
Joo. Tässä menee varmaan, menisikö tässä latu kuule tuota? Latu menee, kun on meitä sitä hiihtänyt monta kertaa. No niin, sen takia tässä ei mene tuota pyöräreittiä talvella, kun tässä menee latu. Joo. Kauhean kivinen latu. Onhan tuo vähän, ei se kyllä silloin tuntunut. Joo. Joo, ei vähällä lumella kannata hiihtää. Ei. Vähän saa olla enemmän. Joo. Joo, jos olisi mennyt tuolta toista reittiä, niin vähän vähemmän kivinen olisi ollut. Mutta ei tämä nyt kauhean paha. Joo. Tää on tällaisen samaan reitti, miltä kääntyy sitten tuonne Leviin suuntaan. Ai niin, tämä on erillinen pyöräreitti. Niin, Siitähän Kotamäeltä Niin, lähtee niin, tietysti sinne Pyhäjärvelle. Ja... niin sinne juuri. Joo. Niin se on, mutta se muista, se tulee ensin tätä pitkin vähän matkaa, sitten se kääntyy. Niin kuin se kääntyy ennen Kotamajaa tietysti. Tai Niin, ei täältä suunnasta ennen Kotamajaa Joo. oikealle. Niin kyllä. Siinä on varmasti sen verran märkä siinä. Onko siinä Kotamajan eessä? Pääseekö siitä niinku suoraan siihen Kotamajalle? Niin tämähän tulee nyt sieltä niin kuin, tää ei tule niinku sieltä, tää tulee Kotamajan niinku sieltä takaa tai vierestä. Miten? Niin se tullaan sillä, kun Tää ei mene niinku jänkän läpi. ovesta tulee ulos, niin suoraan eessä päin. Joo. Joo, mutta ei jänkän takaa. Joo, ei tule sieltä, joo. Ja se pyöräreittihän sitten näin kesällä kiertää jänkän sitten sinne. Kun Niin sitä mä ajattelin, että se ei varmaan niinku pääse Ei, siitä. siitähän meni ennen pitkokset, mutta ei mene enää. Joo. Minä nimittäin kun eka iltana kävin Kukaksella, niin me kävin kurkistamassa siitä Mäentöönpäriltä. Joo. Niin huomasin vaan, että ne ui siellä ne pitkospuut siellä. Joo. Joo, sinne pitää osata hyppiä fillarilla, että Niin. pääsee. Riittävän kova vauhti, kato. Joo. Tämäkään ei kuulu suosikkireitteihin hiihtämisessä. Tässäkin on pelkkiä nousu ja lasku. Joo. Tää on huono paikka tämä yllästulla, jos ei tykkää mäistä. No joo, mutta on vähän niinku Voidaan erilaisia. siinä hiihtää rinkiä sitten siinä jäällä. Monenlaisia mäkiä on, mutta tää on semmonen, että sais välillä olla niinku semmoista myös tasaisempaa, että se on jos pelkkiä ylä- ja alamäkkiä. Niin tää on kyllä tämmönen näin, että menee koko aika Joo. jompaa kumpaan suuntaan. Tai eikä se suuri syy, että ei voi satu sille aina hiihtoreitille, että tullaan aina muuta kautta mentyä. Joo. Yleensä aina tullaan jatkettua just sinne Pyhäjärvelle päin ja Joo. Karhukodalle päin sitten. Joo. Jahas. Tähän ihan täysin ja vauhtia viti ottaa. Ei varsinkaan tällä minun jarruilla. Nyt alkoi toi etujarrukin huutamaan. Oi. No on tää kyllä kieltämättä hiihdettäväksi aika työlään oloinen. Joo, on tämä. Tässä ei anna anteeksi missään kohti. Koko ajan joutuu töitä tekemään. Joo. No sitten on se lasku tuonne Kotamajalle päin, mutta se on sitten... Nyt se meinaa alkaa tihkumaan. Joo, se jotain kevyitä kuuroja näytti, että mihin ne sattuu sitten. Joo. Minä nyt ymmärrän, miksi tämä punaiseksi laitettu, ei tämä ihan... Joo, ei oo mikään helpon niinku. Joo, jos olisi tommosella... Ei sähköisellä, niin olisi tässä polkemista. Ois. Oho, sähän käypi sateilemaan nyt ihan.
nyt jää joku vaihe ei mene päälle. Särkyykö tässä nyt jotakuin? Joku paikka nyt Tulee joku heinä siellä. Teikö tommonen Joo niin, risu? Se varmaan vaikuttaa. Tuntuu, että tekee sitä ratas Joo. ketjulomiin. No niin, nyt alkoi. Ei se paljon vaadi. Ei se paljon vaadi. Se vähän ohjautuu siitä niinku. No nytkö se ryhtyi satamaan sitten? Satamaahan taitaa käydä. Kuuroja ne on, mutta miten pitkiä aina? Joo, mutta mä olisin tosta nykästä sadettakin päälle. On mullakin tuossa tadentakki. Se, että jos tää nyt tässä jatkuu, niin Pitäisikö sen verran höllätä? Onko sä ajanut tonne Peurakaltioon päin? Onko se minkälainen reitti? Ainakin se on tuohon karttaan merkattu, mutta ootapas nyt. Kotamajalta mikä lähtee sitten tuonne. En ole ajanut. Joo. Kun sitähän näyttää menevän sitten ihan sinne Äkäsmyllylle joku reitti. Joo. Peurakaltiolta Äkäsmyllylle olen kyllä mennyt, mutta kävellen. Kävele, joo. Se on semmoista niinku metsäautotietä. Joo. Helppo. Hyvin helppoa. Niin. Joo. Sitten jos menee sieltä tulee Äkäskerron yli takaisin, niin se ei ole ihan yhtä helppoa. Se saa. Se on siellä päällä hyvin helppoa, mutta ne on ne nousut ja laskut, niin ei ole ehkä ihan ajettavia. Niin tuossa on tässä Ylläksen kartassa ei ole kaikki sitten kun me niinku kattelin sen joku maastopyörä sivu mikä se nyt oli. Joo. Niin siellä oli näitä reittejä vielä sitten merkattu. Niin Joo, siellä on siis sillä lailla, että Ylläksen kartassa on sitten silleen vähän ohjattu niitä niin tietyille reiteille, joo. Niin. Ja sitten taas nyt sitten kun toi kansallispuistossa saa ajaa merkatulla reitillä pyörällä. Niin. Läheskään kaikkihan ei ole semmosia niinku normaalille ihmiselle pyöräilykelpoisia. Ei oo kyllä. Niitähän on sitten semmosia. Ja siihen oli merkattu tuokin Aakenukselle se reitti, mutta se voi varmasti on paha. Että Joo, minä kävin. Joo. Jäi menemättä ihan huipulle saakka. Niin minä luulen, että se saattaa olla paha. Se oli, että kyllä sitä yhdet meni mutta ne oli semmosia 20 vuotta mua nuorempia. Niin. Niin kyllä siitä huihtaa sähkömaastopyörillä. Se on semmoista rakkaa sitten kaikki. Joo, se on ei se ihan rakkaa ole, mutta ei paljon puutu. Joo. Mutta ei se niinku semmoista niinku mitenkään nautinnollista ajettavaa Ei ole varmaan oo. tällä taitotasolla, että sitten tietysti varmaan semmonen, joka on oikein pätevä, Niin kyllä. niin sitten semmosesta iloitsee. Se on semmoista Ettei ole- teknisempää ajamista. Kyllä. Mutta niinku toikin mikä meni tuossa Pyhäjärvelle toi polku, niin se on semmoista kapeampaa itsestään muodostunutta polkua. Niin. Että jotkut pitkokset on siellä välillä ja parissa kohtaa vähän sorastettu, mutta Niin kyllä. on semmonen haasteellisempi kuin keskimäärin nämä täällä, mutta ihan ajettavissa kyllä mutta kaikille sinänsä, mutta Niin. se että vaatii sit vähän enempi. No niin, ja se vaatii. Joo, Saa olla tarkempana koko ajan. joo. No niin, nyt tullaan Kotamajalle. Niin, eli se tuosta pitää mennä nyt sitten. Ei me siitä mennä, kun mennään täältä. Niin sitä mä tarkoitin. Joo. Joo, tätä tarkoitinkin, kun me katsotaan tuosta ei päästä kyllä. Tää vois melkein jatkaa saman tien kylällä. Vai pysähdyt? Ihan, joo.
Ihan mulle käy. Saa tuon puhelimen suojaa ainakin, jos ei. Mä takaisin tämän kameran tästä poikkeen. Niin ei, se on roiskesuojattu, mutta ei mitään koko ajan pitää No niin, kyllä. vesisateessa. Harmi kun nyt kävi satamaan. Joo, Näytti lähtiessä niin hyvältä. niin näytti. Mä ajattelin, että se on aivan, mutta ei nyt osu kohdalle. Kyllä se ennuste näytti niitä kuuroja, mutta Joo, tuosta se varmaan meni oikealle se joo, niin menee. sinne Peurakaltion päin. Kyllä. Joo, en oo sitä Siinä en oo on se. tosissaan ajanut. Ainakin jyrkkä mäki tuossa ensimmäinen, jos se menee samaa pohjaa kuin hiihtolatu. Joo. Talvellahan se tuli se tuolta Kukakselta alas tonne tuon polun varteen sitten tuo reitti. Joo. Niin tuli, joo, minäkin ajoin se silloin yhtenä Joo. päivänä. Saa nähdä miten on pyöräkorjaamolla ruuhkaa nyt, niin se varmaan ei ilahdu kun sinne nyt tulee. No joo, se saattaa olla, että Vähän silleen, että niillä on varmaan niitä omiakin fillareita siellä on sitä kiivasta aikaa nyt. Niin. korjattavan. Ja kyllähän niitä vähän huoltaa sitten, ne antavat seuraavalle. Kyllä. Nyt tulee vettä ihan kunnossa. Tulee nyt ihan oikeesti, jos se pitää kuitenkin jäädä kotaamaan ja... Niin. No, tuolla kirkastuu jo. Täällä ei ole semmosia tiheitä puitakaan, minkä alla voisi. Joo. Joo, kyllä se näyttää siltä, että kohta se kirkastuu. Joo, ihan oikeesti tuli vettä. No sen verran, että housut on nyt. Ja nyt sitten kun mulla ei ole takalokaria, kun ajattelin, että en minä tarvitse, kun mennä ajan kuin hyvällä kelillä, niin... Joo. Tässä varmaan hommata. Mennään, no nyt on takapuoli on kanssa aika märkä. Ei tämä nyt oikein meinaa hellittää. Eiku voimistuu vain. Näköjään pitää varautua aina jokaiseen säähän kun pääsee. Kyllä se pitäisi ottaa aina ne sadehousut matkaan. Ei tässä mitään noissa jos sadehousut mukaan. Mun vedenpitävät kengätkin kastuu kun valuu nilkkoja pitkin vesi sinne. Ei nämä pitkään pien vettä kyllä. Mennä kumisaappaat vai? Joo, sillai kävi, että vettä alkoi tulla siihen malliin, että ei oikein viittinyt, voin oikein kuvata ja akkukin loppui kamerasta ja sitten tuo fillarijarru ei pelannut sitten enää lopulta takajarru ollenkaan, vein sen tonne pajalle ja sieltä oli tullut öljy pihalle alapäästä ja nyt lähti Clarksit vaihtoon. Katsotaan milloin saan takaisin fillarin
lupailivat huomista, niin lyödään Shimanon SLX tilalle. Että ainoa halpa osa fillarissa, niin sehän se petti.